Morjesta vaan kaikille, se on Karke täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-uutisvideota. Tänään meille tosiaankin tuli tähän Fortniteen jälleen kerran uusi tämmönen vähän isompi päivitys, eli 6.22 päivitys. Ja tuntuu, että me ollaan saatu viime aikoina näitä päivityksiä tyyli ihan muutaman päivän välein, mikä totta kai ihan hyvä juttu tietenkin on. Ja tässä videossa keskitytään nimenomaan näihin Epicin oman sanomiin uudistuksiin, mitä ne on nyt tässä päivityksessä tuonut. Totta kai tuun myöskin tekemään tänään myöhemmin videota näistä kaikista tulevista skineistä, joita meille tähän peliin on tulossa, kuten myöskin kaikista näistä pelitiedostoista, muuttuneista jutuista, eli justiinsa vähän sen tästä storylineista, jos on menossa eteenpäin, jos näyttää, että meillä on jo tulossa jotain uutta tämmöistä itemiä, kaikkea tämmöistä näin, ja mä tullataamaan tosiaankin tämän seuraavan Fortnite-uutisvideon tänään heti, kun tämän video saa 2000 tykkäystä, eli pistäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle, jos ette vielä ole pistänyt. Muutenkin meille nyt viime yön aikana tuli tämä meidän upo uusi starter packi Summit Strike Starter Packin myyntiin. Mä tiedän, että vielä niin kaikkialla tätä ei ole myynnissä, esimerkiksi niin kuin PC:llä, että jos ette vielä oo tätä saanut tuonne kauppaan myyntiin, niin se on myöskin tämän päivän aikana tulossa, mutta ainakin toi PlayStation, sen on jo kanssa saanut, ja me ollaan sitä kanssa vähän aikaa odotettu, että tämä Starter Packi tästä näin tulisi, ja nyt kun se on tullut, niin totta kai tehdään kanssa sitten tästä giveawayta, eli tässä videossa mulla tosiaankin on giveaway tästä Starter Packista. Jos haluatte tähän näin osallistua, niin kommentoikaa noin kommentein Starter Pack, ja pistäkää tykkää tälle videolle ja tilakkaa tää kanava näillä ilmoituksilla, eli tää kivoi myöskin pelkästään mun tilaajille on. Ja jos haluatte lisää näitä kivoita nyt tulevina päivinä viikkoina, niin käyttäkää ihmeessä tota mun koodia tuolla itemshopissa, karkea FPS-koodia, eli periaatteessa aina kun ostatte tuolta itemshopissa jotain, niin mä hyödyn siitä 5% tavallaan, mutta te ette itse joudu maksamaan yhtään mitään ekstraa. Muutenkin toi itemshopikoodi tavallaan niinku resettaa aina 2 viikon välein, eli jos olette aikaisemmin pistänyt sen aikoinaan, niin jos haluatte vielä pistää sitä koodia uudelleen, niin olisi tosi tosi kiva. Mutta mennään tosiaankin itse tämän uutisvideon pariin. Kun niin kuin sanoin, niin myöhemmin tosiaankin videoita kaikista näistä niin kuin pelitiedoston niin kuin tavallaan salaisemmista jutuista, mutta tässä keskitytään just näihin Epicin oman sanomiin juttuihin. Eli nämä patchnotit tosiaankin alkaa tälleen näin, että meille on tullut nyt kokonaan uusi ase tähän peliin, mikä me aika lailla tiedettiin, että toi Heavy Aura on tulossa, mutta myöskin, että meille on nyt tullut tämmönen uusi LTM-pelimuoto, jossa on todellakin näitä zombeja, mutta totta kai niin tämä itse Fortnite mersi nyt tästä Battle Royalista loppu, mutta kuitenkin se on vielä jatkumassa tuolla Saved Worldin puolella, eli varmasti jos pelatetaan Saved Worldia, ihan iloisia varmaan tosta noin ootte, että se storyline on menossa siellä sitten vähän sen vielä eteenpäin. Mutta aloitetaan tästä meidän upouudesta Heavy AR-aseesta, että kuinka paljon se tekee damagea, kuinka nopeasti se ampuu, kaikkea tämmöistä näin. Eli siis tätä pystyy tosiaankin löytämään aikalailta kaikkialta, eli niinku lattialuutilta, chesteistä, vending machineista ja supply dropeista, eli käytännöistä mistä tahansa. Mielenkiintoisena tästä aseesta on 3 eri harvinaisuutta, eli tästä on tää Rare, Epic ja sitten tää Legendary, ja versioista riippuen se tekee joko 44, 46 tai 48 damagea per kuti, ja se damage määrä kuulostaa ihan sairaan isolta määrältä, eli jos vaikka ollaan vihollisella on täydet nämä shielditkin, niin ihan hirveän montaa kutia ei tarvi osua, että te pystytte sen vihollisen tappamaan. Jos osuitte vielä headyyn, ja teillä tää Legendary-versio tästä näin on, niin se tekee 96 damagea, joka kuulostaa todella todella isolta määrältä, mutta toi fire rate tässä aseessa on tosiaankin paljon pienempi, mitä meillä normaalisti näissä AR:issa on, eli se ampuu pelkästään 3,75 kertaa per sekunti. Vaikka tää damagen määrä tavallaan on ihan sairaan iso, niin kuitenkaan tää, että kuinka nopeasti se ampuu, ei ole hirveän iso, joka sitten totta kai vähän se niin balansoittaa tätä asetta ainakin. Tässä yhdessä lippaassa on sitten puolestaan 25 kutia, että teidän kuitenkaan ihan heti ei tarvi reloadata, että aika monta kutia saatte näihin vihollisiin pistää menemään. Esimerkiksi just tässä meidän termalaseessa, termal AR:ssä on 15 kutia varmaan, kuten kaikki tietää, eli tässä melkein noin toi tupla. Muuten niin näistä aseista sen verran, että toi pumpkin launcher nyt on muutettu tavallaan tähän normaaliksi RPG:ksi jälleen kerran takaisin. Totta kai kun tää Fortnite mersi tästä loppu, niin sitten myöskin ihan järkevää, että tää meidän perus RPG tuli takaisin, mutta kuitenkaan mitään niinku tämmöstä damagea siitä ei muutettu, tai että kuinka useasti sitä saa, eli periaatteessa ihan sama juttu, mutta pelkästään visuaalisia muutoksia. Ja sitten puolestaan näistä ilmapalloista sen verran, että niiden todennäköisyyttä ollaan laskettu ihan sairaan paljon, eli aikaisemmin niillä on ollut 12,2% todennäköisyyttä, että kuinka usein tavallaan, tai kuinka todennäköisesti te tuutte näitä ilmapalloja saamaan, jonka huomasi kanssa, että tuntuu, että niitä ilmapalloja tyyli löysi ihan koko ajan, ja nyt te puolestaan te pystytte saamaan niitä vaan 2,3% todennäköisyydellä, eli aika lailla 10
näillä prosentilla laski tätä todennäköisyyttä, kuinka paljon näitä löytyy, mikä ihan hyvä juttu varmaan on, että tosiaan itse hirveä fani näistä ilmapalloista en ole, ne on ihan tämmöisiä mukavia välillä, mutta kuitenkin kokonaisuudessaan suhteellisen hyödyttömiä, vaikka itse sanoikin. Pistäkää myös näin kommentteja, että tykkäättekö te noista ilmapalloista. Tämän jälkeen uutena pelimuotona meillä on tähän peliin tullut tämmöinen Team Terror pelimuoto, josta tosiaankin pystyy nyt vieläkin löytämään näitä zombeja, eli näitä zombeja ei enää ole tässä normaalissa solossa, duossa, squadissa, mikä mun mielestä on aikamoinen helpotus, mutta jos vielä haluaa näitä zombeja vähän sen tappaa tai leikkiä niiden kanssa mitä nyt ikinä, niin se onnistuu tosiaankin tästä upoudesta pelimuodosta. Tää on 32 vastaan 32, eli aika lailla niinku tää meidän Disco Domination pelimuoto. Saa nähdä, että kuinka paljon nämä matsit lakaa, koska totta kai silloin kun näitä zombeja on nyt ja 32 vastaan 32, niin se saattaa aika paljon lakata, mutta saa nähdä, että miten nämä serverit sitten oikein sitä kestää. Ilmeisesti myöskään näitä spawnereita tai näitä zombeja ei spawnaa ihan niin paljon, mitä meillä aikaisemmin niin kuin normaalisti näissä pelimuodoissa spawnas. Eli aika lailla pelkästään silloin, kun tämä uusi ympyrä, tavallaan tämä uusi zone tulee, niin silloin tulee tämmöinen zombien spawnausaalto, että voi olla, että se kanssa auttaa just tähän lagiin jonkin verran. Muuten tämä on aika lailla samanlaista, mitä meillä aikaisemminkin tässä oli, mutta koska tämä on vähän tämmöinen niin kuin tiimipelimuoto, niin te tuutte saamaan enemmän just tätä ammoa ja myöskin sitten näitä materiaaleja, jos te hakkaatte, mikä ihan mukava juttu sitten on, että vähän sen niin helpottaa ehkä siinä mielessä, mutta pistäkää myös näin kommentteja, ajatteko te pelata tätä pelimuotoa, ihan hirveen fani mä näistä zombeista itse en ollut, mutta varmasti niistäkin jotkut tyypit sitten kuitenkin tykkäs. Seuraavana uutena pelimuotona, jälleen kerran tai oikeastaan vanhana pelimuotona, meillä on tämän Blitzin paluu, eli Blitz periaatteessa on tämmönen nopeampi versio, nopeampi temponen versio tämmöisestä normaalista matsista, eli nämä matsit kestää maksimissaan 15 minuuttia, kun normaalisti ne on jotain 18-19 minuuttia, eli tosiaan nämä matsit menee vähän sen nopeammin, ja myöskin silloin kun te lähdette tuolta bussista, niin silloin jo tämä stormi on myöskin liikkumassa eteenpäin. Isoina muutoksina tavallaan tämän stormin nopeuden lisäksi meillä on sitten puolestaan tämä, että tässäkin saatte paljon enemmän tätä lootia, nämä chestit on todennäköisempiä spawnamaan, ja myöskin jos te otatte noita materiaaleja, niin jälleen kerran te tuutte saamaan enemmän niitä materiaaleja, ja tämä Blitzi on yksi näistä mun lempparipelimuodoista, LTM-pelimuodoista, mitä meillä tässä Fortniteissa on ikinä ollut, että varmaan tuun tätä näin jonkin verran pelaamaan, ja varmaan jotkut teistäkin tosi iloisia on, että tämä Blitzi vihdoinkin on tekemässä paluuta, koska meillä tätä tosiaankaan ei ollut todella pitkään aikaan tässä pelissä, ja tämä kuitenkin on yksi näistä kaikista suosituimmista. Myöskin tavallaan näiden normaalien materiaalien ja chestien, lootien, niin yleisyyden lisääntymisen lisäksi meillä on nämä laamat paljon todennäköisempiä, eli teille tulee tosiaankin per matsi 12 laamaa, ja varsinkin kun huomioi sitten, että tämä stormi on jo tavallaan alussa menossa eteenpäin, ja kaikki pelaajat on vähän enemmän tai vähemmän samoilla alueilla, niin varmasti tuutte jotain laamoja näkemään, ja näette, kun jotkut viholliset on ottamassa noita laamoja ja kaikkea tämmöistä näin, eli se pitäisi olla kanssa ihan hauska. Shopping-kartteja tuossa pelimuodossa ei ole, mutta oikeasti kukaan enää edes käyttää noita shopping-kartteja, aika hyödyttömiä. Ja sitten tosiaankin tästä stormista, sen verran vielä tai tästä stormidamakesta, että toi on nyt jälleen kerran tekemässä 8 damakea ton 10 sijasta. Mä en edes tajunnut, että ne oli vaihtanut ton viimeisen stormin damaken takaisin 10, mutta tuntuu vähän sen, että Epic niinku menee silleen, että tekeekö tää viimeinen stormi 8 vai 10, ja nyt ne on jälleen kerran päättänyt, että se tekee 8 damagea, jos se noihin pelaajiin osuu, ja sitten niin pari tämmöistä bugia totta kai kanssa korjannut. Kuten mä sanoin, niin myöhemmin tänään myöskin tuun lataamaan videota näistä kaikista meidän uusista skineistä, tansseista, mitä nyt kaikkia tähän peliin onkaan sitten tulossa nyt lähiaikoina siinä mielessä, kuten myöskin näistä pelitiedostoista, ja jos meille jotain tämmöisiä merkittäviä mappiuudistuksia kanssa tulee, niin tuun totta kai sitten niitä kanssa tästä näin tämän päivän aikana esittelemään. Muuten, jos haluatte osallistua vielä tuon Starter Packin giveawayhin tästä videosta, osallistukaa ihmeessä, niin tuun kanssa sitten sen myöhemmin tässä näin arpomaan, eli osallistukaa ihmeessä kommentoimalla noin kommentein, esimerkiksi vaikka Starter Pack, pistämällä tykkäys tälle videolle, ja totta kai myöskin sitten tilaamalla tää kanava näillä ilmoituksilla, mut hei, se oli tosiaan aika lailla tää video tässä näin, toivottavasti tykkäsitte, ja näkyy ensi kerralla, moikka!